Terve, se on Jussi, Kalle ja Santtu täällä taas. Tänään me käytiin ostamassa Prismasta Santulle random energiajuomia, mitä te ehdotitte, että mä käyn ostamassa. Huomasin vasta nyt, että tossa mikissä on kakkaa. Hökäle on käynyt trollaamassa. Joten tässä on eniten pyydetyt. Meillä on Mad Croc Teho, mikä spoiler alert on helvetinmoista paskaa. Sitten meillä on Red Devil, voiko sä tarkentaa siihen? Red Devil. Sitten meillä on Tehän tästä mielenkiintoisempaa, mä vaan kaadan Santulle jotain lasia. Santun pitää arvata, mitä se on. Meillä on täällä tyhjä kokislasi. Ja aluksi avaat ton. Avaa se tässä mikin vieressä, että sieltä kuuluu äänet. Se on ollut jääkaapissa, niin se voi olla vähän. Niin just, että mä mietinkin, että mitä mä saisin ton no sormet ton alla. Moitatko sä sille sitä alkua vähän? Se pitää ainakin kovan ääne. No en mä voi mainita mikä tää on, mut ei oo Red Devil. Mutta mä en kuulu tota. Mut ei tää ollu oikeesti Red Devil, mä vaan sanoin sen vahingossa. Mut tästä kuuluu hyvät äänet. Sitten värianalyysi. Onko se Kusta vai ei? Totta kai se on Kusta, se on energiajuomaa. Sen väristä se aina on. Miltä se tuoksuu? Se tuoksuu aika paljon ESL:lle, mutta meillä ei ollut ESL:ää tässä. Mut samalta paskaltahan ne kaikki tuoksuja maistuu. Sinä itse asiassa oot ihan oikeas. Noni, vedä testiä ja yritä arvaa mikä se on. Noniin, sieltä tuli ensimmäinen yskys. Mä veikkaisin, että tää on sitä mikä se on? Mad Frog, joo. No maistuuko se hyvältä? No maistuu ihan kusalleen, niin kuin aina nää maistuu. Eli 1-5 on arvosana. Sanotaan 3,5. Tässä on joku free game tuolla koodilla, mäkin maista. Mikä free game sieltä sitten se sais? Tää on itse asiassa aika hyvää. Joku Mad Croc game. Se ei oikeesti maistu paljon miltään, mutta se on ihan hyvä. Niinku perusenergiajuomaa. Sä kyllä varmaan näet nää paketit. Tässä meillä on seuraava juoma. Mutta se on se hyvä puoli, että mä en osaa lukea. Se on totta. Tässä on seuraava juoma. Avaa se siitä. Taas mikin lähelle tuot sen, niin saadaan kuulumaan kunnon myrskähdykset. Se on vähän kovempi avaa. Siitä ei kuulunut yhtä mehevät äänet kuin Mad Crocista. Ei kuulunutkaan. Sitten värianalyysit. Nyt meni kyllä näppikselle. Meni oikeasti ympäri näppäimistöä. Diippianalyysit. No hyyny helvetti. Miltä se maistuu? Ihan mekiksellä. Pystytkö sä arvaamaan, mitä se on? Mä veikkasin mekistä. Tää on oikeesti teho. Tää on hirveintä paskaa, mitä on olemassa. Mä sain, sori, Landtrekit on siisti paikka ja hyvä, että teho sponssaa niitä, mutta mä sain siellä kerran ilmasta tehoa. Tää on ihan hirveetä. Tätä ei vaan pysty juomaan. Ei. Siis hyi vittu. Siinä on semmonen kirpeä maku. Sitten ojennamme Santulle seuraavaksi testiin tämän. Ja nyt se tunnistaa mun naaman, niin se ei tarkenna, mutta tämmönen. Tää on vähän kärsinyt, kun mä äsken tiputin sen lattialle. Mä kans tunnustelin. Ei se haittaa. Se pursuaa aika vahvasti yli. Saatko sä sitä auki? Saat tästä lentää näppäimistön, mä... Noi. Se oli aika tiukas. Yleensä toi alkuosa on se vaikein, eikä toi loppuosa. Sinä otit se on oikeesti. Sitten, ottakaamme värianalyysi. No sehän on ihan kusen kallista. Nää on kaikki täsmälleen saman värisiä. No yi helvetti, helvetti. No, mikäs se on? Mad Croc, Teho, Megis ja Red Devil. Veikka, että se on se Red Devil. Se oli Megis. Voi. Tää on Megaforce. Tää on sitä, mikä yrittää tuhota ESN.
Mä haluaisin kertoa teille semmoisen hauskan faktan, että jos te katsotte ESN taakse, no okei, se ei näy kunnolla, mutta nämä on tehty täsmälleen samalla tehtaalla. Näissä on sama osoite, nämä on tehty samassa paikkaa. Se on semmoinen tehdas, mistä sä voit, niin kuin noi isot ketjut tilaa semmosia custom-juttuja, niin kuin Euroshopper tilaa sieltä Euroshopper-juttuja. Paitsi että Euroshopper on nykyään kai se koomeno, mutta ne on pitänyt Euroshopper-nimeä. Mutta ne tilaa sieltä customina juomia. Eli mekin on sama juttu kuin ES periaatteessa. Siinä on tietysti niin kuin eri määrä, eri ainesosia, mutta ne on tehty samalla tehtaalla. Mun mielestä se on vaan hauska fakta. No tää viimeinen on helppo arvata, koska se on viimeinen nimi, mikä on jäljellä. Saatko sen auki? Eli mikä tää on? Red Devil. Niin mä kans veikkaisin. Ja vitun... Sori. No sekin naksat. Mä unohdin pyytää arvosanat näistä. Mikä oli tehon arvosana? Se oli se, mikä maistui vitun pahalle. Viidestä. Mä sanoisin, että se on 2,5, koska se on ihan hiton pahan makuista. Entä Megis? No, sitten tulee seuraava. Pastroitu Red Devil. Tää on muuten aavistuksen eri väristä. Tää on tämmöstä... Tää on vähän niinku kokista, nyt se tarkentaa Santun naamaa. Tää on tämmöstä vähän niinku kokista. Tämmöstä oranssi. Tää oli varmaan näistä kallein, en oo ihan varma. Tää haisee ihan... karsel. Mä oisin olettanut, että toi on parasta näistä, mutta... Se tota... Se maistuu aika samalle kuin teho, eli niinku pahalle, mutta se maistuu vaan... Tiedättekö, se maku ei ole niin voimakas, niin se on... Se maistuu pahalle, mutta vähän vähemmän. Niin se ei ole niin paha. Se ei ole niin paha, koska se maistuu vähemmän, mutta täsmälleen samalle. Eli sekin on vähän paha. Mikä näistä oli sun mielestä paras? Mä sanoisin, että toi Krok. Joo, mäkin sanoisin saman, koska se oli ihan... Se oli se hyvä oikeesti itse asiassa. Ok, mikä näistä oli pahimman makusta? No. Mä sanoisin, että se oli se... Teho, koska se on paskaa. Se on aika helvetin paha. Ja Santtu kuolee koronavirukseen, eli sitä ei tule enää videoille. Voit toivottavasti kirjoittaa rip kommentteihin ja tilakkaa mun kanava. Ja ei tämä nyt mikään koronavirus ainakaan usko, että se on. Yksi like, yksi mahdollisuus Santulle elää koronaviruksesta. Perhanan, perhanan, perhanan. Joo, ei mulla muuta. Heippa hei. Moi.